huomenta vaan kaikille lypsäjille ja lypsäjän kaltaisille. Tänään on 13. kesäkuuta. Tämä on mun 18. kesälomapäivä. Kello on vähän päälle 2 ja täällä on lämmintä sellaiset 16 astetta. Osittain on pilvistä, kuten näkyy, ja välillä paistaa aurinko. Käytiin jo tuolla Kurikaspäin Panttilan kylässä kirppareilla. Siellä oli se pihakirppiksi ja se pihasi. Siellä oli monta myyjää sitten. Ja sieltä löytyy sitten kaikenmoista kukkapurkkia ja sen semmoista. Kahvikki siellä sai nauttia ja ne tuli juotua keksiä. En ottanut, vaikka sellaistakin oli tarjolla. Jos ei saa seksiä, pitää ottaa keksiä. Ja tällä hetkellä ollaan vaunulenkillä. Minttu on siellä ja Sussu ohjastaa sitä niin kuin ravihevosta. Ja ollaan tässä menossa Hesburgeriin. Meillä nyt on sinne vielä 12 kilometriä matkaa, mutta se on sen kaiken arvosta sitten, kun saa mätötä sen 1 euron vegejuustohampparin. Ai että, se on hyvä sitten, kun on kunnon lenkin vetänyt ja sitten vielä sokeriton Fanta vaikka siihen, niin kyllä maistuu ja tuntuu hyvältä sitten kropas. Ja täällä on tällainen keli tällä hetkellä, että tuo menee niin kuin tommonen pieni väli, mutta pilviä menee sitten sen välin kummallakin puolella. Ja tänään varmaan katsotaan jotakin sarjaa sitten. Purnotisi ainakin 3 jaksoa Disney Plusasta. Ja jos löytyy jotain hyviä Tarantinon leffoja jostakin, niin niitä sitten katsellaan kans. Mutta Minttu alkaa sen verran kitisemään, että täytyy lopettaa tämän videon tekeminen tähän, joten se on moikka moi.